Äädetön luistelunopeus. Ja uskomaton maalintekotaito. Osaako se mitään muuta kuin, että se on nopea? Mulla oli aivan sairas nälkä todistaa itselleni, että pystyn pelaamaan siinä liigassa ja pelaa hyvin. Teemu on se avoin ja antelias. Karismaattinen ja valovoimainen. Sinä aika diktaattori. Kyllä mä oon ollut kanssa sellainen hulivili. Kerran tullut kiekko tohon noin, murtu kolmesta kohtaa, että mennyt poikki. Sääri ja puhelu kummatkin mennyt samaan aikaan poikki. Otettiin röntgen kuva ja joo, siellä on kaksi. Kyllä mussa ja Panossa enemmän yhtäläisyyttä kuin ehkä mussa ja Paavossa. Niin näki niin läheltä se, että miten alas joku voi vajoa. Se on mulle idoli aina ollut siellä, kun kukaan muu ei ole. Mä en ole vieläkään kuitenkaan kasvanut aikuiseksi ja vieläkin ihmettelen, että mitä musta tulee isona. Eihän se oikeesti lopeta tota lätkää ennen kuin joku sanoo, että nyt sä et voi enää pelata. Unohti sen koko sopimuksen. Mitäs se oli ihan mun syy? Kehitys loppuu tyytyväisyyteen. Se on vienyt mut sit sinne, mihin mä oon päässyt. Ja se ihan reellisijalla ainakin ei tässä iässä enää pitäisi pystyä tämmöiseen. Ja sen, että on nimenomaan pystynyt nauttimaan tästä ja pystyy vielä pelaamaan tällä tasolla, niin se on ollut kyllä mulle tosi iso juttu. Päimo! Missä kahvi? Kyllä on huonoa palvelua.